Tässä sen pohjustukseksi sanoisin itse sen verran, että yksi sellainen asia, joka näissä puheenvuoroissa ei ole ainakaan kovin korostetusti käynyt ilmi, ja joka on yksi tärkeä näkökohta, siis niin kun pohditaan Vankileirien saariston ja yleensä tämän tyyppisen kirjallisuuden julkaisemista, lukemista ja muuta sellaista. Tässä on pari kertaa heitetty paralleeleja Hitleriin, natsijärjestelmään, siihen, miten Saksassa asioita on käsitelty. Yksi tuttavamme, joka on viettänyt pari talvea Berliinissä, on todennut viihtyvän siellä muuten hyvin, mutta sanoo, että hän ei niin kovasti jaksa sitä, että kun saksalaiset yhä edelleen niin kun pohdiskelevat ja läpikäyvät tätä natsimenneisyyttä ja sen erilaisia ilmenemismuotoja. Hän sanoi, että hän ymmärtää sen kyllä, mutta noin ulkomaalaisena ja ulkopuolisena se tuntuu hänestä hieman raskaalaiselta. Voi olla näinkin, mutta se vaihtoehto on verrattomasti parempi kuin se, että näitä asioita ei käsitellä, kuten Venäjällä ei tähän päivään mennessä ole käsitelty. Eli siis niin kun asia on koitettu kuitata unohduksiin, koska sen seurausta on muun muassa sellainen seikka, joka tämän päivän tutkimuskirjallisuudessa aina silloin tällöin nostetaan esiin, ja jonka siis Venäjän oloja tuntevat tietävät, että siis huolimatta siitä, että jollakin tasolla on todettu, että nämä suuren terrorin aikaiset vankilatuomiot olivat mielivaltaisia ja että ihmiset istuivat täysin keksittyjen perustelujen varassa nostettujen syytteiden takia 30 vuotta leirissä tai kuolivat sinne ja kärsivät mitä ihmeellisimpiä asioita ja heidän koko myöhempi elämänsä oli pilalla, niin niidenkin kohdalla, jotka palasivat leireistä, niin heihin ollaan suhtauduttu, siis niin sanottu siis suuri yleisö ja tavallinen kansa suhtautuu heihin jollakin tavalla empivästi. Siis yleinen mielipide on kuitenkin se, että jotakin pahaa he ovat tehneet, kun he ovat leireissä istuneet tai vankiloissa olleet. Ja tämä tällainen niin kuin epätietoisuus, epämääräisyys, vaivautuneisuus ei korjaannu, ellei tällaisia niin kuin asioita niin kuin perinpohjaisesti käsitellä. No niin, ottaisiko Sofi ensimmäisen puheenvuoron tämän tilaisuuden kolkutuksen? Tuohon jatkona Martin sanoihin se, että silloin kun Virossa ilmapiirin vapautumisen myötä 80-luvun loppupuolella alettiin sitten keskustella hieman, että mitä oikein olikaan tapahtunut, niin tätä Viron menneisyyttähän alkoi tutkia ensimmäisenä juuri se taho, joka oli edustanut leirejä ja Siperiaa, eli siis KGB. Ja se tuntuu tietenkin tämän päivän perspektiivistä hieman erikoiselta ja viittauksena Saksaan, että Saksan menneisyyden käsittelyyn on siis se, että olisi täysin absurdi ajatus, että sodan loputtua yhtäkkiä SD olisikin alkanut tutkimaan, että mitä olikaan tullut tehtyä. Sen sijaan se oli se tilanne, jossa Virossa alettiin käsitellä. Ja silloin myöskin ne KGB:n työntekijät, jotka olivat asian tiimoilta ja myöskin puolueesta, kommunistisesta puolueesta olevat ihmiset perustelivat sitten esimerkiksi sitä, että kun niitä omaisia alkoi tulla ja kysellä sitten kadonneiden sukulaisten perään, niin silloin verottiin siihen, että eihän tällaista materiaalia voi antaa niin kuin ihmisten käsiin, koska lapsethan järkyttyy ja meidän tehtävä on suojella lapsia. Tämä oli ihan siis, ei nyt sanatarkka, mutta tämä oli ihan suoraa sitaattia näistä perusteluista. Että
Et se on se lähtökohta, josta sieltä. Ja sitten jos ajatellaan koko Itä-Eurooppaa, jossa jokaisella maalla oli omanlaisensa salainen poliisi, niin siellä ylipäänsä asioiden edistymistä ja menneisyyden käsittelyä vaikeuttaa se, että ne samat ihmiset, jotka olivat aikaisemmin vallassa, niin he ovat yhä vallassa ja he ovat erittäin hyvävaraisia ihmisiä. Heillä ei ymmärrettävästi ole hirvittävästi intressejä käsitellä menneisyyden asioita. Että siinä mielessä menneisyyden käsittelyprosessit ovat hyvin erilaisia eri maissa. Ja myöskin tällaisia asioita voi käyttää hyvin paljon lyömäaseena. Esimerkiksi Hertha Müllerin tapauksessa voidaan ehkä sanoa, että olin siis juuri Romaniassa, jossa tuli puhuttua myös Hertha Mülleristä, niin Hertha Müllerin läheinen ystävä hän sitten juuri sopivasti Hertha Müllerin yhtäkkiä tultua maailman maineeseen Nobelin myötä, niin sitten hän annettiin ilmi tietoa, että hänen läheinen ystävänsä oli ollut töissä Securitassa, että se oli sopivasti ajoitettu juuri tähän asiaan, että siinä mielessä niin kuin tällaisia jäänteitä ja yhä erilaisissa turvallisuuspalveluissa toimivia henkilöitä, niin heillä on yhä myöskin muunlaisia asemia yhteiskunnassa monissa maissa, eli siis poliitikkoja ja muita tällaisia, että siinä mielessä menneisyyden käsittelyprosessit eivät ole ihan konkreettisestikaan kovinkaan yksinkertaisia.